Ui, kato. Pienoismalleja. No niin. Autohiho on oikeasti vara. Teijo. Toinen Teijo, mitä on nähnyt täällä. Miksi Teijo? Miksi sillä on noin tyhmä nimi? Hei, se oli melkein Suomen, tai Suomessa valmistettu auto. Melkein kokonaan suomalaisella taustalla. Tuohan on siis Volkkarin avolavaa mallista kopio. Mutta oli puheita, että noista ruvettaisiin tekemään suomalainen juttu. Ja täällä on yksi Teijo parkissa, mitä voidaan mennä tutkimaan. Mä sitä blogivideossa on vähän tutkiskellut jo valmiiksi. Mutta niitä tehtiin joku 4, joista yhden on nähnyt myynnissä, toisen on nähnyt tuolla. Ja 2 on vielä jossain ajan hiekassa hukassa. Mutta että olisi nyt hieno, voisi ostaa suomalaisen auton, mutta Teijo.